No, tervetuloa taas Päätä-TV-haastattelujen pariin. Ja tällä kertaa meillä on täällä Heikkilän Tapsa haastateltavana. Tervetuloa haastatteluun. Ja myöhäiset synttärionnittelut oli maanantaina synttärit muistaakseni. Tuolla on vielä mokkavalla ajanjälkeen, jos maistuu. Käydä hakea. Ei ainakaan tähän rupoa. Jees, mutta hei, kauden alku oli tossa ihan kulman takana, mutta nyt vähän siirtyi tässä. Mitkäs fiilikset ja mitä kuuluu muuta? No tietysti vähän harmittaa, että joutuu vähän siirtää taas kautta. Että olisi mielellään aloittanut pelissä, mutta kai tossa jos tässä nyt on näkee puoli vuotta jaksanut odottaa, niin kai se yhden viikon vielä johtaa. Mutta hienoa, että se alkaa pian. Hyvin tässä, hyvä meininki päällä. Sä oot meille klubikannattajille aika uusi tuttavuus ja muutenkin nuori Jannu vielä ja ehkä suurelle yleisölle vähän tuntemattomampi, niin kerros vähän itsestäsi. No ei, siis tosiaan Espoosta kotosi, 23 tuli just täyteen ja Epsis aloitin aikanaan futaamisen ja 10 vuotta siirryin Honkaan ja nyt talven sitten pääkaupunkiin HIK:ään, että semmonen on mun niinku tää pelaajatausta. Joo. Mistä päin Espoota sä oot ollut? Mä oon tuolta Latokaskesta. Se on sieltä, joo. Jos sanoo mitään. Sanoin itse asiassa. Okay. Mä oon itse Espoon keskustassa nuoruuteni viettänyt, niin, siitä se enempää. Mutta joo, hei, me nyt vähän sovittiin, että ei puhuta tuosta Honka-keissistä ja niin edelleen, että vähän erikoisessa merkeissä tuli sieltä siirtyminen tänne, mutta miltä tämä Helsingin puolelle siirtyminen on tuntunut? No erittäin hyvällä, että niin kuin olen tuossa sanonut, niin maiseman vaihto on tehty hyvää, että pääsee vähän uusia kuvia mukaan. Tietysti on se kunnia-asia, että pääsee HIK:n kaltaiseen seuraan seuraa edustaa, että tietysti. Oliko paljon muita vaihtoehtoja tuossa? No olisi muutamia. Tietysti tämä nyt oli koko ajan niin ykkösvaihtoehto. Eli siis niin kuin alusta asti oli niin tässä oikeastaan. Mitäs futaajana, mitä sä koet, että on sun vahvuudet ja heikkoudet? Onko jotain esikuvaa tai jotain semmoista? No, varmaan vahvuudet on niinku ehkä siinä palvollisessa pelaamisessa. Ja ehkä pääpelaamisessa. Sitten jos nyt jonkun heikkouden voi heittää, niin ehkä semmoinen tietty tilanneaggressiivisuus vielä. Sä olet hongaskapteenikin sun muuta. Joo. Vähän sinä olet nuori kaveri vielä, niin ilmeisesti jotain tämmöistä johtajuutta löytyy sitten vähän. Joo. Kyllä sieltä löytyy ja se on ehkä vähän lähinnä semmoista perinteistä johtamista, niin kyllä joo, siinä sai vuoden ajan harjoitella sitä kipparirooliin ja kyllä yritän tuoda niitä asioita tähän mukaan sitten. Mitäs sä vertaisit itseäsi pelaajana tuohon Masseen, joka tuo säätää taustalla? Niin no, ainakin Matiaksella on noin saavutukset aika eri luokkaa tällä hetkellä, siis Massa on kokenut pelaajana. Mitäs muuta? Tuossa on neljä topparia käytännössä. Miten sä itse näet sen niin tilanteen, että onko se, no tietysti matseja nyt tulee aika paljon tässä, varmaan rotaatiota, mutta miten sä itse näet se tilanteen siinä tai että mikä sun roolissa on? No siis mä näen sen hyvänä sen tilanteen, että meillä on niinku talvipeleissä on kaikki osoittanut, että kaikki on hyvin pelaajia. Siis siinä on mun mielestä semmoinen positiivinen kilpailutilanne, että se on varmasti niinku tällaisessa niinku joukkueessa niin erittäin hyvä. Ja varsinkin itse koen se sillä, että se on niinku hyvä asia kehityksen kannalta. Totta. Pitää todistaa sitä tasoa. Ja kuitenkin niin kuin nuori Jannu, kuitenkin tietty kolmenen. Kaikki on eteenpäin menossa ikään kuin. Juuri näin. Ja sitten on yksi vanha konkari. Joo, ehkä paino. Nykyiset telkkarit. Jees, mitäs täältä kyseltiin sulta? Kyseltiin aika paljon ainakin sitä, että mitä omia
joukkueen tavoitteita tulevalle kaudella niin edelleen, mutta mä voin varmaan vastata tähän sun puolesta, että mestaruus on totta kai tavoite ja Eurooppaa unelma ja henkilökohtaisesti haluat vakituttaa paikka Savas-kokoonpanossa ja niin edelleen. Puhuttuko sieltä? Se on aika lailla. No, itse asiassa toi Massa sanoi viimeksi, tai viimeksi, mutta aikaisemmin, että niin Timi Lahden maaninen katse pitää häntä öisin hereillä. Niin onko sä itse huomannut tällaista? No, ehkä täällä ei ehkä niinku sit vapaa-ajalla. Ei ihan sinne asti niinku kanna, mutta siis joo, kyllä on huomannut. Joo. Sitten kyseltiin tällaista, että joko Sprintsissä on vaihdettu kesärenkaa talle. Itse asiassa ei ole vielä. Joo. Ei ole vielä vaihdettu itse asiassa. Se nyt vähän tossa just oli niinku aikomus, mutta sit hyökkäsi tämmönen pieni takatalvi tossa, niin ei ole uskaltanut vielä. Katsojille siis tiedoksi, että Prinsessa on hänen autonsa Rasmus Schülleri tämmöstä, että keskikiusata. Kysy myös semmoista, että miten tuommoinen auto sopii sun kautta se kova pelaava toppari imagoon. No ei, siis se on oikeastaan tyttöistä vaan auto, että sitä niinku molemmat käytetään, että sanotaan, että hyvinhän se sopii. Mitäs mä muuten kysyn sut vielä? Niin, Taini oli tosiaan viimeksi haastattelussa ja kutsui sua kiiltokuvapojaksi ja Suomen Patrick Sjöbergiksi. Niitä, jotka ei tiedä, niin siis vanha ruotsalainen pituushyppäjä. Korkeushyppäjä, se oli niin. Oli myös tässä introssa. Ja niin edelleen, miltä tuntuu olla Suomen Patrick Sjöberg? Joo, tosiaan tätä juttua kuunnellut tässä koko talon. Niin päätin sitten ottaa selvää, että kuka tämä on. Mulle vähän tuntemattomampi kaveri kuitenkin. Kyllä siellä, kun katsoi Googlesta muutaman niin kuin aktiiviuraa kuvan häneltä, niin kyllä niin kuin, täytyy sanoa, että kyllä Teemme oli oikeasti. Kyllä siinä on yhtäläisyyksiä. Tietysti hienota, että kuitenkin kova urheilija on ollut aikanaan. Ja sitten varsinkin Tainiolta tulee tuommoinen. Vähän makeilas tuntuu. Mitäs muuta? Aika paljon muitakin näitä vanhempia maajoukkuepelaajia sun muuta on tullut, niin miltä tuntuu nuorena kundina kirmata siellä seassa? Siis niin kuin upealta. Tietysti siinä on niin kuin kans yksi juttu, kenelle niin kuin haluaa sen tason. Tason niin kuin todistaa. Et se on niin kuin semmoinen ekstra motivaattori. Et upea niin kuin etuoikeus, että saa pelaamaan jätkikkaa. Jees, ja tosiaan niin. Olko tässä muuta? Sä saat tietysti haastaa taas seuraava kiusattava ja kysyy häneltä jotain. Joo, mä haastan ton Väyrysen Mikan. Mä haluaisin kysyä tämmöisen kysymykseen. Mä toivon, että hän vastaa kysymykseen. Okay. Kysytään Väyryseltä, että onks ollut mitä? kysytään. Toivon, että hän vastaa kysymykseen. Alright. Oliko sulla jotain muuta, mitä sä haluaisit kertoa meille tässä? Mulla kysymykset on kysytty. No, ei tässä. No. Kyllä tässä varmaan kaikki oleellinen tuli pääkinä. No, mutta ei siinä kauden alkuun odotellessa. Kiitos. Joo, kiitos.